No niin. Mennään alkaa niinku lumisatteen tekemään. Eihän tästä pitkästi oo sinne merenrantaan, mutta lunta se tässä nyt koittaa vähän sadella. Menee näkyväisyys aika heikkoa. Et. Tämmöstä ilmaa tällä kertaa. Eihän tässä nyt ihmeitä muuta. Joo, tämä voisi olla ihan hyvin niinku juhannuksenakin täällä Norjassa, mutta tietenkin niin tämähän nyt on ihan normi maaliskunkelia tietenkin. Pysy kanavalla. Joo.